Kerron teille tästä sepelvaltimoiden varjoainekuvauksesta valtimoreittiä pitkin. Eli yleensä se on tämä värttinä valtimo, siltä puudutellaan, laitetaan vaijeri ja sitten sen mukana muoviletku ja sepelvaltimoiden suulle. Huutotaan sinne varjoainetta ja katsotaan röntgensäteillä, miten se varjoainepilari siellä kulkee. Saadaan hyvää tietoa sepelvaltimoiden rakenteesta ja sitten voidaan siihen tarvittaessa vielä tarkemmin kuvata sieltä suonen sisältä päin sitä rakennetta. Tämä on yleensä hyvin turvallinen tutkimus, jonkin verran ärsytystä voi olla tässä valtimon kohdalla ja siihen voidaan sitten reagoida tässä samalla ja puudutella ja jälkihoito sitten siihen. Suomessa tehdään vuosittain noin 30 000 varjoainekuvausta tämän valtimon kautta ja Sydänkeskuksen lääkärit on tehnyt satoja tuhansia vuosien varrella näitä kuvauksia. Varjoainekuvaus tehdään täällä Sydänkeskuksen sairaalassa ja rannevaltimon kautta puudutellaan ja viedään sitten välineet sinne sepelvaltimon suulle ja sieltä sitä kautta sitten kuvataan rakenteet. Kuvaus kestää noin 15-30 minuuttia kokonaisuudessaan. Kohtuu nopea toimenpide. Kuvaus on turvallinen ja harvoin tulee komplikaatioita ja niihin voidaan reagoida heti. Kuvauksen jälkeen potilas siirtyy 4 tunnin seurantaan. Tarkistellaan, että toimenpidekohta on kunnossa ja sitten 4 tunnin seurannan jälkeen potilas pääsee kotiin. Yleensä kirjoitetaan sairaslomaa pari päivää. Sepelvaltimoiden angiografia auttaa selvittämään sepelvaltimoiden tilanteen ja toisaalta pystytään sitten tässä kuvauksen yhteydessä jatkamaan palonlaajennushoidolla, mikäli tarvetta on. Ota yhteyttä ajanvaraukseen. Olemme täällä sinua varten.